Sieltä itse asiassa kuuluu nyt PV:n pärinää tuolta. Se on muuten PV. Onko se PV? Ehkä se on meidän yhteyshenkilö tai sitten se joku muu. Hei, seurataan tuota PV:tä. Ollaan nyt täällä Etelä-Pohjanmaalla matkalla kohti Seinäjokea, koska me halutaan löytää PV:llä päristeleviä mopopoikia. Ollaan matkalla juuri Seinäjoelle, koska siellä mä ajelin itse PV:llä, kun mä olin nuori. Ja siellä tähän PV:llä ajamiseen liittyy tosi vahva kulttuuri ja se oli oikeastaan elämäntapa. Nyt tuo kulttuuri on kuitenkin katoamassa, koska Suzuki lopetti PV:n maahantuonnin Suomeen vuonna 2000. 15 vuotta maahantuonnin lopettamisen jälkeen Puukko Media lähtee ottamaan selvää, onko tästä kulttuurista enää mitään jäljellä. Suzuki PV on pienestä koostaan tunnettu 50-kuutioinen mopo, niin sanottu tossumopo. Omassa nuoruudessani tunnettiin myös nimellä ränki. PV:tä alettiin tuoda Suomeen Japanista 70-luvun lopulla ja toden teolla 1980-luvulla. Sen suosio kasvoi nopeasti jo aiemmin Suomeen tuodun Honda Mankin vanavedessä. Vuonna 1999 näitä mopoja oli Suomen Trafin rekisterissä yli 22 000. Vuonna 2015 niitä oli enää 7400. Aletaan lähestyä Seinäjoen keskustaa. Ja sitähän ei kyllä kukaan muu voi tietää, paitsi Seinäjoella asunut. En tiedä, johtuuko se siitä, että oli itse nuori ja ajo silloin PV:llä, mutta silloin tuntui, että joka paikassa kun ajo, niin aina tuli PV:tä vastaan. Nyt kun ollaan ajeltu täällä hetki täällä Seinäjoen keskustassa, niin ei ole näkynyt yhtä. No siellä on skootteri. No, se nyt on kaikkea muuta kuin PV. Seuraavasta voitaisiin kääntyä oikealle ja sitten saavutaan ABC:lle. ABC rakennettiin tänne samoihin aikoihin, kun mä sain sen PV:n. Ja se oli kokonainen elämän mullistus, koska tää paikka oli 24 tuntia auki ja tänne tultiin mopoilla ihan ympäri kylää. Otetaan selvää, että onko täällä vielä PV. Morjes. Teillä on näitä mopoja tässä, eiks vaan? Ei. Mun omaan. Okei. Sulla on yksi mopo. Meillä on tämmönen dokumenttiprojekti käynnissä tässä. Meillä on kuvausryhmä tuolla ja me kuvataan tällaista Suzuki PV-kulttuuriin liittyvää dokumenttia. Herra Jumala, Vesalla on manki, se istuu tuolla sisällä. Manki löytyy. Okei, entäs semmonen Suzuki PV? Löytyykö teiltä kavereilta sellaisen? Mä tunnen ainakin yhden. Pystyisitte soittaa sille? Musta tuntuu, että se on herreillä. Jos mä laitan sille nyt eka viestiä. Joo. Näyttää siltä, että mahdollisuudet löytää PV, ne on hyvin pienet, mutta mahdollisuus on olemassa. Ei näy paljon mopoja. Polkupyöriä kyllä löytyy. Nyt ollaan täällä Hyllykallion koululla mun vanhalla ala-asteella ja täällä tärppäsi. Tavattiin kaveri. Päätettiin ottaa semmoinen lähestymistapa, ettei oteta kameroita mukaan, ettei ehkä liikaa säikäytetä. Ja nyt saatiin yksi puhelinnumero ja otetaan puhelu Teemulle. Ehkä hän on juuri ajamassa PV. Sieltä itse asiassa kuuluu nyt PV:n pärinää tuolta. Se on muuten PV. Onko se PV? Ehkä se on meidän yhteyshenkilö tai sitten se joku muu. Hei, seurataan tuota PV:tä. Juuri kun olin soittamassa tälle meidän yhteyshenkilölle PV:n omistajalle, niin PV tuli toisesta suunnasta ja päätettiin keskeyttää puhelu ja lähteä seuraamaan tätä yhtä PV:tä. Tämä on ensimmäinen PV, mikä me ollaan nähty. Onko se tossakin? Tsekatkaa ympärille, jos te näette sitä.
Tervehdys herrasväki. Terve. Satuitteko näkemään, että tässä olisi ajanut sellainen PV ohit? Ei mennyt. Okei. Me ollaan siis kuvausryhmä, me ollaan tekemässä tällaista mopokulttuuria ja dokumenttia. Me ollaan täällä Pohjanmaalla etsimässä PV-merkkisiä Suzuki PV-mopoja. Joo. Tuntuu, että täällä on nykyään vaan mopoautoja. Joo. Niin, yksi parkkipaikka tuolla oli, niin oli 6 mopoautoa rivissä, mutta ei paljon mopoja näkynyt. Tuli yhteyshenkilöltä eli PVn omistajalta tekstiviesti, kun hänelle soitettiin. Siinä lukee: mitä asiaa, kuka oot? Vastataan. Nyt näyttää todella lupaavalta. Löysimme PVn omistajan ja kyseinen PV on vuonna 1991 valmistettu ja aivan upea peli. Ja huomenna tavataan PVn omistaja tarkemmin ja lähdetään ajamaan. No niin. Nyt ajetaan tänne Seinäjoen ABC:n pihaan. Eilen sovittiin PV-kaverin kanssa, että tavataan hänet täällä. Joten käydäänpä katsomassa, löytyykö jätkiä. No niin, mitäs jätkät? Kaikki valmiina? Loistavaa, loistavaa. Kontaktimme Teemu paljastui 15-vuotiaaksi nurmolaiseksi PVn omistajaksi. Hän vietti kesälomaa ajellen mopoilla kavereidensa kanssa. Kaikki sujui hyvin, kunnes tapahtui jotain, mikä on tuttua jokaiselle PVn omistajalle. Nyt on semmoinen tilanne, että pojat oli esittelemässä meille paikkoja, missä he tykkää ajella, niin PV sammu, eikä lähde enää käyntiin. Onko siellä mitään, mitä sä voisit siellä kotona tehdä? Riippuu mitä siitä on mennyt. Joo. Otsa taas. Vittu kumminkin tulppaa. Häh? Ei siitä tulpastakaan ikinä tiedä. Onko sulla varatulppaa? Saattaa sitäkään välttämättä. Häh? Ei siellä ole kuin autoa. Asteella. Nyt kävi semmonen juttu tosiaan, että Teemu PV alkoi vähän reistailla, niin nyt mennään Teemun kotiin vähän korjailemaan sitä. Katsotaan mikä siinä on vikana. Mä en tiedä pitääkö tää hoonata. Mitä sä luulet, että sille pitää nyt tehdä? Hakea uusi mäntä ainakin. Millainen hetki se oli, kun sait sen kortin? Helpotta. Ei tarttunut polkia aina. Ai miten, minne sä poljit sit aikaisemmin? No Tanelin rantaan ja Joo. kouluhui ja joka paikka. Niin siis samanlainen hetki, kun mä sain PVn 15-vuotiaana. Siinä oli sininen penkki. Se oli itse asiassa 99 vuosi, mä olin PV. Ja kulki kyllä ihan sairaan hyvin. Ja sitten saman tien kun sen sai, niin pystyi niin lähteä Seinäjoelle, pystyi lähteä ihan mihin vaan. Niin Ylistaroon mökille pystyi lähteä. Ja mä kävin heti koulumatkat sillä ja olin oikeastaan koko ajan pelkästään sen PVn päällä. Miksi se on just PV? En mä tiedä. Se on vaan niin mukavan pieni talvellakin, jos ajella. Ei tarvitse ostaa nastarenkaita ja helppo virittää. Paljon maksaa pelkkä langaari. Oli sitä se. Tilanne on nyt se, että niin PV saatiin melkein kuntoon, mutta sitten männän rengas meni poikki. Nyt lähdetään hakemaan tätä yhtä puuttuvaa osaa. Se hinta on ehkä 50 senttiä. Niin pienestä se voi olla kiinni. No niin, pojat jäi sinne fiksaamaan PVtä ja se on kyllä käynyt täällä erittäin selväksi, että näitä PVitä on todella vähän. Ja tässä kun oltiin syömässä tässä nurmolaisessa ravintolassa, tuli mieleen, että kuka näitä PVitä alun perin toi Suomeen. Sitten saimme vinkin miehestä, jota kutsutaan Suzuki PVn isäksi Suomessa. Hänen nimensä on Arne Silander ja
otetaan nyt puhelu Arnelle. No tässä on Sippola Jussi, tervehdys. Hyvä. Onko langan päässä nyt Suzuki PV:n isä Suomessa? No, mä tein, voi olla, että siksi kannattaa kutsua. Siksi ehkä kannattaa kutsua. No niin, loistavaa. Me ollaan siis tekemässä tällaista dokumenttielokuvaa Suzuki PV:stä ja mopokulttuurista Suomessa. Ja me saatiin tuolta Suzukin maahantuonnista sellainen vinkki, että se oli sinä, joka aloitit tämän maahantuonnin. Joo, se pitää paikkansa kyllä. Se on oikein vauhdikas tulos. Joo, Sippola Jussi, tervehdys. Sillä Minkälainen tämä tarina oli? Miten Suzuki PV saapui Suomeen? Sattumalta, kun Benzo oli Suzukin edustaja Suomessa, moottoripyörä. Ja mä näin sen PVn siellä Japanissa, Hamamatsussa. Mulle tuli mieleen, että kun mankeet myytiin silloin Suomessa hyvin, että toi sopisi hyvin siihen vastineeksi. Ja kyllä se totta oli. Kysyin siltä myyntimieheltä siinä, että saisiko noita niin ostaa Suomeen ja Suomen spesifikaatto, niin sanoi, että toi on kotimaan marli, että se ei meille sovi. Mä sanoin, saanko mä katsoa sen? Sain pari tuntia aikaa tutkia sitä ja sitten oli yksi tekniikaukko mukana, että ties vastauksia siihen. Ja, sitten tuli lentokoneella yksi Suomeen. Minkälainen ilmiö siitä sitten syntyi vuosien aikana? No kyllä se oli nuoriso kyllä halusi sen. Ja nehän, se oli semmoinen leikki se sanonta, että PV pitää saada tai mä en mene kouluun. Ja nehän oli alaikäisiä kaikki, mutta maalle kun ne meni. Suurin osa meni maalle, ei niitä Helsinkiin myyty. Helsingissä tietysti myytiin kappaleita, mutta ei niitä katukuvasta täällä hirveästi näkynyt. Minkälainen mopo se oli? Mitä nuoret sillä teki muuta kuin kävi koulussa ja meni iltaisin? No ne ajeli ympäri, koska niillä ajettiin. Paras PV oli 40 000 ajettu 2 vuodessa, mitä minä tiedän. Että kyllä siinä on istuttu päällä, kun ajattelet, että vehe kulkee 40. Sanoitte, että 40 meni PV, mutta taisi mennä vähän kovempaakin. Ei mennyt vakio, jos se siinä piti. Mutta helposti se kulki 60, kun ties vaan mitä tekee. Mitä piti tehdä? Se oli männähelma, piti lyhentää 3 milliä ja isompi suutin. Siinä se oli. Otti enemmän kierroksia. Niinhän ne melkein kaikki kaksitahtiset on, jotka on vähänkin kuristettu, niin siinä on pitkä mäntä, sillähän se ohjataan se virtaus. Mikä merkitys sillä Suzuki PV:llä on niin kuin teidän elämässä? No se oli, sanotaan, yksi jakso elämää, niin ei sitä koskaan tullut mietittyä, eikä työaikana oli muita murheita miettiä. Kyllä mulla on 4 poikaa, niin kaikki ne on PV-lajilla. Kun tämä PV-maahantuonti loppui, niin miten otit sen uutisen sitten vastaan? No siinä muuttui asetukset taas kerran oikein kunnolla, että ei pystynyt enää. EU-asetukset? Mä en muista mitä siinä tuli, kaiken näköistä asetusta ja se loppui sen takia. Nyt kun tässä Nurmossa on pyörinyt ja nähnyt, kun nämä pojat ajelee noilla mopoilla, niin sitä on muistunut vaan mieleen, miten tärkeä se mopo oli silloin omassa nuoruudessa.
Esimerkiksi tässä kun ollaan tässä Sivalla, koulu oli tossa. Mä itse asuin tuolla muutaman kilometrin päässä. Kyllä sillä mopolla tuli mentyä kouluun. Tyttöystävä asui tossa, sinne menin mopolla. Futistreenit mopolla. Muuten elämä täällä olisi ollut aika vaikeeta. Ei täällä ole ratikoita tai busseja. Bussit meni kerran tunnissa. Nykyään ei ole varmaan edes sitä. Näin se on. Nyt ratkaisevat polkaisut. Teemun mopo oli ainoa PV, jonka löysimme Pohjanmaalta. Se kertoo siitä, että mopokulttuuri on kuolemassa. Teemun PV hajosi kuvausten aikana monta kertaa. Hän raivosi mopolle, solvasi sitä ja manasi sen helvettiin samalla kun kaverit nauravat vieressä. Sen jälkeen Teemu korjasi mopon, niin kuin tuolle mopolle on tehty kymmeniä kertoja aikaisemminkin. Teemu haluaa antaa PVn eteenpäin pikkuveljelleen. Sitten hänestä tulee yksi harvinaisista, ehkä lajinsa viimeinen. Mutta mitä järkeä on pitää vanhaa rainaista mopoa hengissä? Kun juteltiin tuolla Pohjanmaalla näiden nuorten kanssa, niin tosi monelle se PV niin merkitsee semmoista vapautta. Sitä se varmaan on.